miten me puolustetaan noin, mistä on vallan, niin valtti vaan, kato mitä tapahtuu.
Keskemmälle vaan. Lähemmäs sinne. Aikaa.
Maxi! Hyvä vaan, Maxi! Hyvä Ville! Yes! Maxille vielä noin! Joo, juokse sinne, Elton! Aivan saatu vaan! Tää ylös! Hyvä, Josh! Matteo! Juuri! Matteo! Hyvä Matias! Lukas, kun menee kohta kentälle. Hei. Yeah.
Et mennyt.
Ei, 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 ei
loma. Kuvailijalla on puolella siellä. Tähän näin. Laitetaan takit päälle. Onko kaltita kaveri? Haltetaan aina
Ja Matteo, duuni vaan Matteo! Siinä, kun...
Vaihtakaa paikkaa!
vähän purjehtamaan. Noin, noin, mene ylemmäs vaan. Siellä ei kyykkäs. Purkakaa! Noel, monta vastustajaa siellä on? Jakakaa. Eero, nyt on sun! Hyvä! Just toi! Hyvä jatkaa!
Tämä on ollut hyvin luettu. Hieno maali!
kaasu. Hieno oli. Eero tseppaa siihen. Peliaikaa vähän vajaa vielä. Eero saa tseppaa Eero siihen. Hyvä Oskar. Yeah.
Moni honke tarjoa tukea sinne. Joona, älä vaan. Älä liikettä. Älä liike. Taidi. Sä meinasit saada mun maalaa. Honka vaihtaa Anton! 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 Vaihto! Kentälle vaan. Vasen lait. Vasen lait. Vasen lait. Vasen lait. Vielä. No niin, kompressa ennen kuin
Altuu vaan pallo, ei oo kiire. Siellä pallo voitetaan. Hyvä. Kaks! Tämä prässi vaan! Elie laita! Jaksa Eliel! Mene! Haltuu vaan Eka! Hyvä syöttö oli, hyvä veto oli! Hyvä Jonde oli, hyvä kuljetus, hyvä passi. Jolkku sulla on Eka! Gabriel! Katsotaan, täällä on just tuli vaihtoa, se on kepolta. Tuolla alhaalla, missä mä en halunnut vastata.
Yeah.
Tossa alas! Osta!
maapaikka. Thank you.